Mitähän nämä? Täällä piti olla linnunpönttöjä, mutta eipä niitä nyt enää olekaan. Jatketaanpa matkaa. Tuolla on yksi. Tämä on joku numero, olisiko se ollut 12 numero aikanaan. Täällä on ollut sinitiainen. Sinitiainen tekee sammaleesta pesään. No niin, siihen sitten ensi kesänä uusi. Onkohan minä laittanut yhden pöntön johonkin toiseen paikkaan, tai onkohan se huollossa? Huollossa nyt sitten. Usein tuolla on. Täällä lähinnä näkyy kyllä. No, tuossa on yksi. Tämä onkin hyvässä kunnossa. Hyvässä kunnossa tämä. Ja mistä tämä aukeaa? Taitaa aueta täältä. Joo, ei oikein vielä. Eikä ihan vieläkään. No niin. Täällä ei olekaan asuttu. Tämä on vähän tuommoinen, jossa on aika paljon tuuletusaukkoa tuolla takana. Että se pitäisi ehkä korjata niin, että se aukko olisi paremmin, vähän pienempi. Tämä on tainnut tulla Alatalon tieltä. Tämä pönttö, koska tällä ei ole numeroa ja siinä on sydämen muotoinen tuo lentoaukon suoja. No, täällä onkin joku lintu saanut kokenut kohtalonsa. Mikähän lintu lienee? Mikähän lintu lienee? Siinä näyttäisi olevan kieppi. Tuossa. Onkohan se sinne kuollut vai? Mitähän on tapahtunut, mutta huonosti tässä on käynyt ja siinä on pitkät ulosteet joltakin, olisiko näätä ollut liikkeellä. Mitäs tämä sanoo?
onkin erilainen konstruktio tämä etuseinä irtoaa. Tämä on 2C. Tämä pönttö, eli myöskin Alatalon tieltä, joka oli 2A. Joo, ja täällä on. Tämä taitaa olla Taliitiaisen. Tässä on kaikkea risua. Paljon risuja. Joo. Tämä menee vielä hyvin. Hyvin pärjäilee. Katto on vähän. Kattoa pois vähän. On tämä vähän laho muutenkin, mutta menettelee vielä. Tuolla on 1. Ei meinaa lumikengätkään kantaa. Tämä on vain numero 2. Joo. Tämä on ollut suosittu pönttö. Tämä on vissiin sopivan tilaava ja muutenkin hyvällä paikalla. Joo, tämä Kirjo Sieppo asui täällä. Joo, pikkusen on korjaamisen tarvetta tässäkin. Vois kesällä näitä vähän laittaa parempaan kuntoon. Jotenkin se vielä koossa pysyy. Tämä on kyllä nopeita hommaa näiden huolto. Kun tämä ruuvivääni ja Torx-mallinen ruuvi, niin sitä ei tarvitse hirveästi painaa tätä. Se aukeaa tosi tehokkaasti. Tämä on vähän huono sijainti tällä, mutta olkoon vielä tässä. En muista, asuuko tässä kukaan. No onhan täälläkin ainakin yritystä ollut. Jospa se. Tämäkin näyttää Kirjosiipun tekeneeltä. Mutta on ihan kesken tämä pesintä. Olisiko se valinnut sitten tuo toisen kuitenkin? Lupolta. Noin. Tästä voisi tämä pihlejä, kun tämä nyt on, niin tämä jo ottaa poiskin. Ensi kesänä. Joo, sitten on lahokoivu. Koivu, joka on kasvanut toisen koivun sisään.
sepä olkoon siinä. Siihenkin voi joku tuohon oksahankaan tehdä pesänsä. Jaha, mihinkäs me sitten suuntaan? Tänne päin. Tuossa lumealla makaa kuusen 2 latvaosaa ja minä ihmettelin viime kesänä, että mistä ne ilmestyi, kun ei ollut mikään puu kaatunut, ei kantoa näkynyt missään, kunnes vähän aikaa ihmeteltyä, niin huomasin, että onhan siinä kanto, mutta se kanto on vaan vähän korkea vielä. 10-metrinen kanto. Joo, siinäpä se on. Vähän on näköjään jäänyt näitä oksia tänne muihin puihin. Siinä on. Jääköhän lien maatumaan vai onko mä siitä vähän polttupuuta sitten talteen? Olen mä jo vähän ottanutkin, mutta kauas se on lentänyt. Tästä on se 10 metriä varmaan tuo. Eikä kun tuo kaatu tuo, jos on lyhyt kanto, niin se kaatu tuonne päin ja tämä sitten kaatu tänne päin. Mutta kyllä se melkein 10 metriä lensi tämä tuulen mukana. Tämä kaksoislatva tästä puusta. Täällä on varmaan se, ei tämäkään ole se hukassa oleva. Männä on siirtänyt nyt mennä kesänä tähän ja tämän pitää vaan tarkistaa, että oliko tämä puhas vai ei. No on siellä jotakin, mutta olkoon, ei ole paha. Tämä on numero 14. Se on ollut tuolla tontin toisella laajalla. Tässä on jo uusi katto-osa. Mä niitä Bauhausista muistaakseni eurolla ostin semmoisen, josta mä sain 7 kattoa. Siellä oli jätepala just sopivan kokoinen ja niistä minä vaan leikkasin. Oikein sopivia kattoja linnunpönttöihin. Jaha, jatketaanpa matkaa. Tännekin alkaa vähän lepikkoa kasvamaan, niin saisi kohta leikata jotakin pois. No, olkoon siinä näköesteenä toistaiseksi. Ja kasvakoon siihen asti, jos tarvii polttopuuta joskus. Sitten kun ne on isompia. Otetaan sitten yksitellen talteen, jos täällä vielä ollaan. Jaha, ja täällä oli numero 12. Pönttö, joka on vähän jo haljennut, repsahtanut. Katsotaanpas mikä tätä vaivaa. Onko tämä ollut niin täynnä? No ei nyt täynnä, mutta on täällä sinitiainen pesinyt ja siinä on vissiin joku ötökkäkin tuossa. Olisiko se lintukirpun toukka? Menköön nyt muualle sekin. Tämä on aika lämpimässä paikassa. Joo, tästä on tuo toinen kylki vähän auki, mutta lokoon. Mä luulen, että se menee vielä. No, siitä on mennyt yksi ruuvi poikki tuosta.
tuosta yläosasta. Siihen voisi laittaa kyllä uuden. Jaha, ja jatketaan. Jaa, mutta tuolla onkin. Hetkinen vaan, tässähän vähän niinku puita kaatunut. Joo, tuostakin on yksi kuusi. Enpä ole huomannutkaan. Tuo yksi onkin tuossa kuusen kanto, eikä se olekaan kuusi. Tuossa oikealla. Se on nyt tässä maata pitkin. Maata pitkin sekin. Joo, ja tuossa näkyy leppälinnun pönttö, joka on vähän korkealla. Siihen ei pääse näin tähän aikaan vuodesta. Pitäisi tuoda tikapuut. Eli tikapuita sitten tänne joskus kesällä. Jos ehtii tuoda toukokuussa ennen kuin leppälinnut tulee, niin sen voisi huoltaa silloin, mutta jos ei, niin sitten ei. Korkea on tämäkin koivu. Joo. Joo, siinä on kuusen runko pitkin pittuutta. Se lienee syytä sekin korjata talteen nyt sitten. Heti keväällä, kun tänne tulee. Täällä olisi vähän jollekin oksasaksille vähän töitä. Kun ei ole raivaussahaa, niin oksasaksille on tässä maassa. Täällä on pönttö, joka on niin matalalla, että se on lentoaukko varmaan alle metrissä. Ja siitä on vähän jo tuo suojakin heikentynyt, mutta on se siinä vielä jotenkin. Katsotaanpa, minusta täälläkin pesittiin. Niin, tässä ei ollut edes mitään kiinnitystä. Joo, pesittiin täälläkin kyllä. Ja kirjosieppo taisi olla täälläkin. Joo, paljon tämmöistä männynkaarnaa ja koivun tuota. No, se on hyvä, kun ei tarvitse korkealle minunkaan kiivetä. Se saa olla siinä. Ei kukaan eläin huomaa sitä, että tämä voisi avata vaan näin. Sitten ollaan tontin rajalla, niin kuin näkyy. Naapurissa ei ole paljon linnunpönttöjä. Tuossa rannassa tuommoinen metsäkaistale, jossa on yksi linnunpönttö. Se oli säästynyt, koska rantaan pitää jättää tuommoinen suojapuuvyöhyke. Siihenpä minä olen pöntön laittanut. Tuskin se naapureita ainakaan haittaa. Tämä on numero 15. Näitä on kyllä vuosien saatossa johonkin hävinnyt näitä pönttöjä. Niitä numerointia ei enää pidä paikkansa. Täälläkin taisi olla joku, mä muistelen. Muistelen, että tämä oli asuttu. No on siellä jotakin, mutta siellä on ollut ampiaisen pesää. Joo, mutta on sinne linnunpönttökin. Linnunpesä. Ja tämä on ollut näköjään talvehtimispaikka. Siinä on sen verran linnunjätöksiä.
puhistettava sekin. Kyllä siellä jo saa ruveta tarkenemaan ilman lämmikkeitä. Onhan noita muita pönttöjä. Eiköhän se joku hyvä yöpymispaikka löydy täältä linnuille muukin kuin tämä. Tämä on hyvässä kunnossa. Hyvässä kunnossa tämä, paitsi katon voisi tästäkin vaihtaa. Siitä on orava jyrsinyt aika paljon pois, mutta eipä tuo ole ihan maistunut koko katto. Nyt meinaa upota. Vaikka on nämä lumikengät, niin ei auta. Katolta on ruvennut jo lumi sulamaan aika hyvin. No niin, nyt tuli tontti kierrettyä. Pitää kotona sitten laskea, montako näitä pönttöjä loppujen lopuksi on. Ja vähän vaikuttaa siltä, että niitä saisi ruveta rakentaa uusia. Että riittää noita pönttöjä. Kun mulla on hyvä saha, niin mun on helppo niitä tehdä. Ei muuta kuin ostaa sopivaa lautaa ja alkaa rakentaa ensi kesän hommia. Mutta joo, tämä kierros oli tässä. Linnunpöntöt on huolettu.